Terve. Otin tämmösen miniloman tässä. Nyt on pitkä perjantai ja täältä näyttää mies, joka nousi ylös kello 5 ja ajeli reilu 700 kilsaa Rovaniemen suuntaan. Melko tuoreelta, mutta tästä ne alkaa akut lataantumaan. Sillä mä tulen Rovaniemen kimppaerämökille. Ja tässä on vähän kuvaa siitä, se on jossakin tuolla. Tuossa on umpihankkeen joku 4 kilometriä välissä. Sieltä se jostain löytyy ja auton sai näin lähellä. Kesällä saa vajaa kilometrin päähän, mutta talvella vähän kauemmas. Mä pistelen vähän juttua tästä reissusta. On tultu muutama kilometri ja kuten kuvasta näkyy, niin varusteet on vähän vähentynyt päältä. Jo aikoinaan isoisäni sodan käynyt, sitten jo ammattikalastaja opetti jo. Mä olin pienenä poikana mukana verkoilla talvella. Hiihdeltiin sinne niitä katsomaan. Niin maksimi hiihtonopeus sai olla semmoinen, että ei tuu hiki. Ja näinhän sotaväessäkin opetetaan. Rauhallista on tultu. Ja näin on myös, että taukoa meinaa pitää, niin pitää olla taukotakin helposti saatavilla, niin kuin se tuolla nyt sitten pulkassa on. Ja nyt, niin mä voin näyttää, niin mä oon tullut tien risteykseen. Sitä ei näy, mutta siinä on sellainen. Eli joko jatkaa tätä vanhaa kelkkauraa, jolloin matka on pidempi, ja tosin en tiedä kuinka pitkälle toi kelkka on mennyt. Tai sitten käännä tuosta oikealle, siellä pilkottaa vähän tien näkyy kuvassa, mutta suo, niin ajattelin, että tuon suon yli mennä, että heilahtaa. Sen verran kokeilin, että tuntuu, ettei toi upota. Jonkun verran säästyy matkaa ja hienot maisemat. Matka jatkuu. Siinä meni taas vaarin opitukka, hiki tuli. Ja en mä ottaa huomioon, että tuolla on nyt suojia aika paljon. Tietysti joo, lumi kantaa osin, mutta osin ei.
Nyt on hiki. Mutta ei pakku joku puoli kilsaa jäljelle. Niin kun näkyy tämän tämmöstä suota. Tänne on kyllä myös hyvin helppo eksyä. Mutta on tosi hyvä kompassi toi aurinko tuolla. Tiedän kartasta suunnilleen miten se pitää olla. Niin eiköhän tässä löydetä. Ja sit otetaan sähköiset kartat avuksi, jos kovasti eksyllä. Joo. Pienet huikat ja matka jatkuu. Mut on tää hieno. Ei voi muuta sanoa. Tykkään. Peukku tälle. Katsotaan saadaanko tätä ähellystä yhtä tallennettua. Tää oli niin väärä reittivalinta. Huhhuh. Ei ois vissiin kuin vajaa 200 metriä linnuntietä. Mä oon aivan hiessä. Tunne itse kuorma häräksi. Tää on niinku tämmöstä. Ja noin lukuisat ojan ylitykset. Luulenpä, et korkkaan yhden oluen, kun pääsen tonne mäkille. Viimeistä pinnistelyt vielä. Tämmöstä ylämäkeä ja kaikkea on riittänyt. Siellä pilkistää jo vajankatto ja mökin sivuseinä. Ei välttämättä näy tässä, mutta varmaan 100 metriä perillä ollaan. Täytyy vähän antaa sykkeen tasaantua. Täällä ollaan. Olihan se reissu. Siinä on kuorma. Olisihan siitä voinut vaikka olutlaatikon heittää pois, niin olisi ollut kevyempi raahata, mutta ei nyt sentäs. Ja sitä paitsi, mähän sanon, että mennä suon yli niin, että heilahtaa. Ensi heilahti toi ahkio nurin, sitten vähän matka päässä mies nurin. Näin meni. Ja siellä oli varmaan 15 niitä suojia, mikä yli meni, niin sitten oli pakko muuttaa suunnitelmaa. Ei tokas tullut niinku yhtään mitään tuon raskaan pulkan kanssa. Et piti alkaa mennä niinku niiden soiden vähän mukaisesti ja koittaa minimoida niiden ylitykset. Sitten pääsin tuohon mettäreunaan, sitä pitkiä tuli loppumatkana. Eli tuolta vasemmalta, tuolta suunnasta. Niin joo, mitä sitten katsoo kellosta. Tästä on hetkeksi pois toi urheilujuoma. En näkyykö se? Ei varmaan, mutta mä... Eli 2 tuntia 9 minuuttia kesti. Matka oli 2,84 kilometriä. Kaloreita 1351. Et siinä oli semmoinen reipas pikku kuntoilu tälle päivälle. Joo, ja semmoinen vaurio kävi. Siinä näkyy. On jäänyt kairan teräsuoja johonkin matkaan. Mensin, että jos mä oon oikein reipas aamulla, niin yöllä on pikku pakkasta. Nythän on joku +4. Joku bottinen. Aamulla siinä ilman pulkkaa suksien kanssa menen samaa reittiä, jos joskus se sieltä löytyisi. Mutta nyt tupaa ja mä voin sieltäkin pienen pätkän, esittelypätkän kohta ottaa. Palataan. Lupasin pienen esittelypätkän tästä mökistä. Hiihtelin tänne ja aika paljon meni energiaa tuossa matkalla ja vähän oli väsyolokin olevinaan siellä. Sitten jos vaatteet oli kosteita, niin sitten alkoi tulla vähän vilu. Niin eka töikseen, kun mä tulin tänne, meillä on aina sopimus, tänne aina jätetään halkoja valmiiksi. Niin ekana kaminaa tulet. Täällä oli siis +2 lämmintä, kun tulin.
kaminaa tulet ja sitten seuraavaksi heti niin lämmintä päälle. Ja kun energiat oli vähissä, niin vähän ruisleipää ja metukkaa siinä nautiskelin. Ja sitten kävin tamppaamassa tonne Huussille polun sekä puuliiterillä hän puita. Semmosta se on tapahtunut. Mäpäs nyt vähän näytän. Eli täältä tullaan. Eli tässä on se terassi, mihin saavuin. Ja tuo 100 metrin päässä on sitten lampi, mistä saa saunavedet ja näin. Tämmönen. Mennään sisälle katsomaan. Eli siinä on pieni pirttipöytä ja tossa mä meinaan sitten 3 seuraavaa yötä makoilla. Ja tässä on Villa Hirvilaakson lämmitysjärjestelmä ja keittiö yhdistetty. Todella hyvä. Ja sitten täällä, eikä tähän lopu nämä huoneet, täällä on tämmönen niin kuin, mikä tää nyt sitten olisi, pukuhuone kautta sitten toinen punkka. Ja sitten on sauna. Sauna. Eli siinä on kiuas ja lauteet. Ja täältä näkyy sitten, siellä näkyy vähän Huussia, tuossa näkyy tuota polkua tamppasin. Sellaista. Ja näytäis toista ikkunasta vielä toi puuliiteri on tuossa takana. Tuommoinen sinne on väsätty. Vähän on kallellaan niinku tää kaikki. Täällä erämaassa ei ole niin tarkkaa. Päättelin tuosta kellon 7 illalla tunnin päästä laski aurinko ja vähän se on väsyolo, kun ajellut pitkän matkaa ja herännyt 5 aamulla, niin jos mä vaan viitsin, niin. Löydänkö mä tosta yhtä siitä? Mulla on riistakamera mukana, löysin. Tämmönen kapistus. Menen sitten tuonne lammerantaa puuhun kiinni ja sitten mä vartavasti ottanut vähän omenoita ja pähkinöitä mukaan, niin siihen eteen. Olisi hieno, kun saisi jotain eläimiä tallennettua videolla. Kyllä mä luultavasti jaksan tämän viiä sinne. Semmosta. Muuten mä alan sitten ottaa rennosti ja jotain kokkailetu sillalla vielä. Varmaan aikaisin pehkuihin. Ja täällä on viihdejärjestelmäkin on mukana, eli tämmönen pikku ladattava radio. Niin. Mukavaa musiikkia siitä ja uutisia vähän kuuntelee. Eiköhän se ole päivä taputeltu. Huomenna sitten uudet kujet. Pikku ilta-askari oli vielä. Kävin huvikseen virittämässä tuohon riistakameraan ja omenoita ja pähkinöitä. Näytän. Katsotaan, huomenna on jännä nähdä. Ja riistakamera on tuossa puussa. Olisi se hieno, kun siinä olisi jotain eläimiä päässyt videolle. Katsotaan huomenna. Eiku takas mökille. Eli tuonne suuntaan 100 metriä. Ja tossa on se meidän oma pikku lampi. Eipä sitä paljon näy, se on siinä lumen alla. Mut sieltä saa sitten saunavedet haettua. Mut voi olla, ettei jaksa tänään lämmittää saunaa. Sen verran tattisolo tän päivän jäljiltä. Näin. Jaha, kahvivesi kiehuu. Tuohon määrään. Oho. Taisi vähän sivummalle.
tuohon määrään kaksi kourallista. No, tää vähän vielä. Sitten kiehautun pyörittämään. No. Kevyt kiehautus. Se on siinä. Jaahas, se olisi aamupalan aika. Tässä on kahvit keiteltynä. Eikä mitkä tahansa kahvit. Kunnon pannukahvit. Leipää ja voita päälle ja juustoa ja netukkaa. No, vakio evät täällä. Sitten kahvin päälle ne lopuksi. Tää on mulla aina mukana. Pullava pulla siinä. Mä jotenkin maistuu täällä. Täällä on ehkä mä normisti syö. Tänään on nyt sitten ajatuksena lähteä tonne jonkun matkan päähän lammikolle. Pilkille, sieltä on tullut ahveni ennen. Joskus ei tullut mitään, joskus on jonkun verran. Se mikä runsauden sarvi on, mutta kuitenkin hiihellä sinne. Ja sitten mahdollisesti nuotion tuonne johonkin metsään ja silleen. Ja otan vähän kuva-aineistoa ja sitten jossain kohtaa voisi katsoa, onko sinne, onko siellä riistakameran luona käynyt syöjiä. Eilen tosiaan laitoin tuohon lammerantaan riistakameraa ja siihen sitten laitoin syötiksi niin sanotusti omenaa ja pähkinää siihen maahan. Että josko siellä olisi poikettu. Mä otin jopa dronenkin mukaan, jos vähän ilmakuvaakin ottaisi. On kyllä hieno keli. Eilenhän oli joku +4, kun mä tulin tänne ja meinas olla hankikanto vähän niin ja näin, mutta nyt on lujalla pikku pakkasta. Nyt vaikuttaa oikein hyvältä. Nyt kun on pepeksi hirveän kauan. Ja kello on jotain. Mitähän se voisi olla? Ehkä 8:30. Siitä vaan. Joo, ja sit siltä varalta, jos se nuotion tekee, niin täytyy tietysti ottaa vähän makkaraa mukaan. Noin. Nämä on hyvät täällä. Tänään kokkaillaan sitä ruuaksi jotain muuta. Joo, mutta asiaa. Mä oon lähdössä tuonne reissuun. Eli juuri tuonne päin, tuonne kaukaisen metsän taakse. Siellä on yksi lammikko, mistä on joskus tullut ahvenia. Mä lähden katsoa, onnistuisiko narrata niitä. Ja mä voin tässä vähän esitellä mun kalustoa. Eli tässä on nämä sukset vuodelta 87, että onko ne 34 vuotta vanhat. Nämä on ollut jossain Porin prikaatin 3JK:ssa käytössä ja mulla muutamalla talvi erävaelluksella. Ja sauvat. Mulla on ollut PVn sauvat, mutta meni yksi poikki, niin mä oon hommannut tämmöistä vaeltajan sauvat. Ja nämä on hyvin pärjättyjä. Voitelusta sen verran, ettei mitään voitelua. Täällä on mennyt. Tässä on joku tämmöinen muka pitojuttu, mutta en mä huomannut mitään pitoa tähän mennessä. Sitten mulla on tämmöinen marketista pulkka. Nyt mä oon sitten laittanut tämmösen moottoripyörä tavaraverkon. Tää on tosi hyvä. Se tavara pysyy hyvin kiinni, että täältä saa vielä sitten noilla mustekaloja lisää. Ja täällä on toinen pari näitä intin suksia pohjassa. Tää on samalla latuleveydellä, millä meikäläinen hiihtelee.
Ja sitten eka erävaelluksesta oppineena, tää tuli nilkoille, niin mä oon laittanut tohon tommosen sähköputken, niin se stoppaa sen ennen niin kuin se tulee rantapäälle. Semmosta. Sitten muuten, tälleen kun on kerran vajonnut jäihin, niin otan tuuran mukaan tuohon ekalammalle asti. Koitan onko kestävää, vaikka mä epäilen, että siellä on niinku puoli metriä jäätä. Mutta kuitenkin. Ja tietysti kaira, kun pilkille lähetään. Sitten mitä mulla on mukana? Ukko pitää olla. Jos täällä on vaikka aggressiivisia karhuja tai susia, niin ne on sitten sillä hoideltu. Ja sitten muita välttämättömyyksiä. Ketä aina olla? Letherman. Eikä tässä vielä kaikki. Tämä. Eli teleskooppi makkaratikku. Jos vaikka intoutuu tekee tuonne makkaranuotio. Tää on ihan, tää on tämmöstä hifistelyä. Joo. Ja sit mulla on muuten kokeilussa tämmönen tulevaa reissua varten. Eka kertaa tämmönen talvi maastopuku, lumipuku niin sanottu. Ja siinä on sopiva pipo. Tuolla erävaelluksellakin, kun mä menen, niin mulla on tää maastopuku päällä. Yleensä eräilijillä on yleensä jotain värikästä, ettei nähdä, mutta mä oon tykännyt mennä, kun on yksi eräily, niin maastokuviolla. Ja oon huomannut, että pääsee hyvin lähelle eläimiä. Se on kiva, mä tykkään. Semmosia. Ja sit mulla on filttijahkara ja selviytysvälineen varmuuden vuoksi. Pitää olla GPS vaikkakin. Näillähän mennään. Toista semmonen hätävara. Jos aina menet GPS-varassa, niin hetken päästä huomaat, että et osaa enää suunnistaa muuten. Ja sitten EA-pakkaus. Täällä on tosiaan linnutietä lähin. Ihminen varmaan 4 kilometrin päässä, niin haluan selviytyä täältä itsekseni pois, jos jotain tapahtuu. Ja olen siihen saanut vähän koulutustakin. Et semmoista juttua. Repussa on sitten kaiken näistä. Muun muassa lämmintä päälle ja varmuuden vuoksi. Että mä taas näihin maisemiin ja tunnelmiin. Mä lähden tonne, mä otan ehkä sieltä jotain vähän kuvamatskuun lisää. Näin. Nyt voisi sanoa, että on semmoinen niin kuin täydellinen päivä. Aurinko paistaa aivan tyyntä. Ei ääntäkään missään. Ja täydellinen hankikanto. Oi että, kyllä nyt mies nauttii. Ja hienot on maisemat. Tuo maisema on hyvin tasalta ihan. Mä en pääse aiko minne päin mä oon menossa. Eli ton töppyrän takana on se lampi, mihinkä mä oon menossa pilkille. Näin. No niin, Koivikkolammella ollaan. Piti alkaa nyt sit pilkkimään ja vaan todetakseni, että toukat on siellä mökillä. Näin tänään. Ei voi mitään.
lähden hiihtelemään toiseen suuntaan ja tein sitten johonkin nuotio ja paistelen vähän makkaraa. Josko sitten huomenna pilkillä. Komea on paikka. Joo. Sitä se näköjään hikä teettää. Alkaa muisti pätkimään. Ei se mitään. Täällä on kuitenkin mukavaa. Tosiaan kun toukat jäi mökille ja mä tulin pilkille, niin pilkitä en voi. Koitan nyt kuitenkin paljonko tässä jäätä ja sitten mä nyt juon sitten yhden oluen. Mietiskelen kaikkia ajatuksia mitä pyörii päässäni. Täällä erämaassa tuppaa, eli esimerkiksi, no, eikä nyt yhtä ajatusta pyöri päässä. Tää on aika tyhjä, siis tää on niin hyvää ihmiselle, että ei voi kuin höpinät sikseen ja odotaa sitten konkorreita. Mä sitten tuijottelen sitä tuossa oluttörpäkin kanssa huvitsen. Ei ole värikoukkuja, että voisi kuittaa ilman toukkaa. Jäätä on ihan riittävästi. Koitetaan sitten huvikseen ja paljon sinun vettä. Nyt täällä asti ollaan. Voi ainakin sanoa, että uitettu pilkkivehkeet täällä jorpakossa. Jäätä oli sen verran, että ei ole naskaletta. Katsotaan suviksi. Huviksi, ei muuten, mutta huviksi. Metri. Ihan sopivasti. Voitte nyt koittaa vähän. Vaikka me tiedän, että eihän ilma, tällä pilkillä ilman toukkaa kyllä mitään tule. Eihän näistä Lapin kaloista koskaan tiedä. Ruokatauko. Mä oon tyhjällä meidän tiluksen 7 rajapyykistä. Se on ihan tuossa vieressä. Tähän mä meinaan yrittää kyhätä nuotioihin. Tehdään jotain pikku purtavaa, kunnes pääsee sitten varsinaisen päivällisen tekoon tuonne mökille takaisin. Mä oon palaamassa sieltä pilkkireissulta ja mä oon tullut semmoisen puoli tuntia tai jotain. En voi tietää. Täällä ei tule katteltua kelloa. Katsotaan saisiko tuohon nuotion aikaisin. Mulla on muutama pieni sytykepuu mukana ja nyt täällä on tätä kuivaa koivunoksaa ja männynoksaa ja silleen tästä se lähtee. Ja tossa olisi siitä vähän kiehisi.
Tää toi tuohon aika turhaa. Näillä lähtee varmasti. Mutta tää on nyt tupla varmistus. Nyt kun kuvataan, niin nyt ei voi ottaa mitään riskejä, ettei syty. Mulla on tulitikut, mutta osani sytkäri on aivan ehdoton näissä hommissa. Mä oon todennut. Katsotaas. Savua ilman tulta. Nyt mua hävettää, jos ei tää lähe. Niin kuin filmillä näkyy, niin mullahan täällä yksi ahven. Mä oon tästä poistanut sisälmykset ja kidukset. Katsotaan. Jännä, vaikka ei mulla ollut toukkia mukana, niin mulla olisi kuitenkin suolaa. Noin. Katsotaan, millaista tulee. En ole muuten ikinä nuotiolla paistanut ahvet. Kerta se on ensimmäinen. Tää on hiukopalla ja sitten pääluunnaaksi HK on sinistä. Näin. Ja niin kuin olen aikaisemminkin mainostanut, niin mun tavoitteena oli tulla tänne akkuja lataamaan. Kyllä on muuten aika hyvin saanut virtaa. Taidanpa maistaa, miltä toi ahven maistuu. Varmaan aika hyvältä. Ja niinhän se on, että yleensä mitä vähemmän kalaa saa, niin sitä paremmalta ne on maistuvina. Ihan niin kuin, että jos jääkaapissa on yksi solunen joskus ja tekisi kovasti mieli, niin kylläpä se maistuu aika hyvältä. Ja nyt kun tuli tää yksi ahven vain, niin maistetaan. Maistuuko se hyvältä? Tää voi olla vähän kuuma. Ai että. Näyttää kypsältä. Hyvä, kun mä sen suolan muistunuttaa mukaan, vaikka en toukkia muistunutkaan. Niin aika hyvin on kerennyt suolaantua. Mitähän tästä olisi? Olisiko tästä tunti, kun mä tän sain? Nyt on tainnut käydä silleen, että sinappi on jäänyt. No, ei se mitään. Täältä löytyi sinapin korvike. Täytyy ottaa pieni tilaus tästä. Maistaisi, olisiko sitä lämmintä. En ihmettele, että tämä ahvenellekin maistuu. Vain ihan pieni, koska täällä ei mitään järkeä olla niinku juovuksissa. Menee tää nautinto hukkaa muuten. Toi puoli ja nuotiosta, mihinkä savu tulee. Mutta
Siis älkää käsittäkö väärin, tää ei mikään valitus, se kuuluu tähän hommaan. Kyllä täällä jotenkin tuntee olevansa kyllä niin kuin yhtä luonnon kanssa, vaikka silmät vähän valuukin. Ja tää hiljaisuus, tää on jotenkin niin sanoin kuvaamatonta. Ei voi kuin nauttia. Täällä kun ei tuu saunavedet ihan itsestään hanasta, niin joutuu tekemään vähän vaivaa sen eteen. Ajattelin, että nyt on vielä hetken. Alkaa olla iltapäivä, niin hanki kantoo. Tässä on 100 metriä mökille ja pieni ylämäki. Niin ehkä helpompi hakea nyt. Ja täällä tämä homma toimii näin. Olen tuuralla ja kairalla tuo apannon. Ja sitten on kaksi tämmöistä hyvää boksia, mitä äskäröidään vesi. Koska tänään lämpiä sauna, se on niinku vissi. Näin. Eipä tässä taas sen kummempia. Tervetuloa Jounin eräkokkikouluun. Tänään kokkaamme jauhelihasta. Ja tehdään jauhelia pihvejä ja kappas tässä onkin valmiiksi pilkottu punasipuli tai kaksi sellaista. Laitan hetken syrjään. Tää on kattila ja tästä naudan jauhelihaa 700 grammaa on sopiva. Näin, kattilan sinne ja tuosta pois. Näin ja sitten laitetaan sipulit sekaan. Ja tämä on tärkeää, että nämä sipulit kirjoitetaan oikein kunnon eräpuukolla. Muutenhan tämä ei ole eräruokaa. Näin. Ja sitten tarvitaan kananmunaa. Kaksi kappaletta. Tämä on hyvin tärkeä elementti, että hyvin pahkuuntunutta suolaa tarvitaan. Noin. Ja mustapippuria. Noin. 2,5 ruokalusikallispuunille. Sitten. Paperia valmiiksi tuohon noin. Sitten ompikumpi käsi pitää uhrata. Uhrataan toi. Huolellinen vaivaus. Tärkeä vaihe, että vaivaus tehdään suurella sydämellä. Näin. Sitten jättää hetkeksi muhimaan. Korppujauhotkin olisi ollut hyviä, mutta niillä mennään mitä aina kulloinkin sattuu olemaan. Tänään ei ollut korppujauhoja. Näin. Ja siellä keittiö valmistautuu, eli levy on lämpenemässä, kohta päästään paistelemaan. Katsotaan millaisia tulee hyviä. Näin, kokkailu jatkuu. Taas puhalli pois, sitä ei nyt tarvita. Mitäs me sitten tarvitaan? Rautapannu lämpenemään. Sitten me tarvitaan kirnuvoita.
Sitten laitetaan ekat pihvit paistumaan. Näin vaan muotoillaan vähän. Aika ohkaisin tulee hyvä paistopinta. Sitten odotellaan hetki. Kuvausalo päälle. Nähdään, että näyttää aika hyvä. Ei parempi vaan kauhean kauan pitää tuota. Kiippu saattaa olla hieman kuuma. Oi. Ei huono. Tänään onkin sitten oikein tämmönen juhlapäivällinen. Jauhelihapihvejä, perunoita ja höysteenä oikeita voita ja vahvaa sinappia. Tämmönen kynttilä päivälle, niin kuin näkyy kuvasta. Tämän jälkeen sitten saunan lämmitykseen. Kyllä täällä kelpaa kyllötä. Niin kuin hyvä ystäväni sanoi, kyllä on mukava. Tässä on paha pulma. Tulin saunasta vilvoittelemaan. Näyttää olla vähän hankikanto, niin voi olla vähän lumienkelit hakusessa. Mä nyt täällä katsomassa. Onnistuisiko? Vaiko sitä vereslihallas tuonne menee? Rauhallinen tunnustelu, en lupaa mitään. Kokeiltuun ei onnistu. Siellä on, se on tosi viiltävä toi pintajäin. Että jäi tällä kertaa. Ehkä se oli paras kaikille. Vilvoitellaan muuten. Tää on yksi hieno juttu täällä erämaassa, kun voi tulla vilvoittelemaan saunasta ilman rihman kiertämääkään. Ei kukaan näkemässä. Korkeintaan jotain hirviä tai poroja tai karhuja tuolla. Ei ihmisen ihmistä missään. Tää on sitä elämää. Nyt on kolmas päivä täällä erätilalla ja meinasin, että lähden aamutuimaan huvikseen hiihtelee kattoo, jos silloin tulomatkalla kadonnut pilkkikairan suojus löytyisi tuolta. Mulla on tässä kartta mukana ja kompassia. Me vähän eri reittiin tuohon alkupäähän. Katsotaan, nyt on hyvä hankikanto. Joskus sieltä löytyisi. Joo, eli sitä kairan teräsuojaa lähdin etsimään. Tuosta tuli ja nyt kun katsotaan tuonne eteenpäin, niin vajaa kilometri, ei ole sitäkään tuolta mökiltä näköjään tipahtanut. Hyvä juttu, kun löytyy.
hihelläänpä sitten takaisin. Kolmas päivä menossa täällä eräilemässä ja kubikseen tulin koittaa tästä omalta lammelta, josko tässä sattuisi jotain kalaa olemaan. En ole kyllä tästä pilkillä koskaan saanut. Vuosia sitten kaverin kanssa tuolta kauemmalta lammelta tuotiin tähän ahvenia jokunen, mutta en tiedä mikä niiden kohtalo mahtaa olla. Ja olivatko kaikki samaa sukupuolta vai eivät. Haukia tästä on kyllä saatu. Ja huhun mukaan, jos joku on saanut virvelin lahven. Katsotaan. Tää nyt ei ole iso lampi. Tuolla on toi reuna. Ja mä oon täällä melkein toisessa reunassa. Ja tuolla ehkä näkyy kuvassa mökki tuolla näin päällä vähän. Harjakattoa näkyy. Ja taitaa tulla ihan kiva päivä. Iltapäivä pitäisi jossain kohtaa vähän ripsauttaa vettä hetken aikaa, mutta ei se menoa haittaa. Tässä on kaikenlaista puuhaa, puutekoa ja tässä koittaa, jos aggregaattia ja moottorisaha lähtisi käymään, niin käyttää sinne lämpöiseksi hetkeksi ja niin poispäin. Tuolla olisi ihan kivan näköinen töppyrämaa, siellä joskus käynytkin. Täytyy katsoa, jos oikein itseliäs, jos sinne menisi jotain nuotio polttelee sinne mäellä. Huomenna on sitten kotiin lähtö. Ihan kiva tietysti päästä kotiinkin, vaikka kiva täälläkin. Mutta katsotaan miten käy. Tosiaan jos täältä tulee ahven, niin mä oon yhtä yllättynyt kuin eilen tuolla kauemman lammella, kun mulla toukat unohtu ottaa mukaan, niin HK on sinisellä palalla sitä sain yhden ahvenen, jonka sitten paistoi. Söin hyvällä ruokahalulla siihen nuorella. Voitte olla varma, että taatusti tulee jotain kuvaa, jos tulee ahven. Ei nypi, ei. Tyytyväinen mieli, sekä moottorisaha että aggregaatti lähti käymään, niin käytän nyt molemmat lämpöiseksi. Täällä erämaassa riittää monenmoista puuhaa. Puita pitää tehdä, koska niitä kuluu jonkun verran. Ja etenkin jos mä taas lähden tässä nuotiopolttelemaan tuonne metsään ja paistelen siellä lettuja, niin täytyy ottaa täältä vähän kuivaa puuta mukaan. Onnistuu homma paremmin. Ja kyllä toi Kamiilakin vie jonkun verran, kun yöksinään alataa isoa puuta ja sitten kokkailee, niin kyllä sitä siinä kuluu. En nyt hirveästi näillä keleillä, kun yöllä on vähän pakkasta ja päivällä plussaa, mutta kuitenkin. Tehdäänpäs vähän ja sitten se aina täällä kuuluu seuraavalle tulijalle, että tää valmiit puut, niin. Katsotaan. Tää mun halontekopaikka, mutta ei ole ihan viimeisen päällä. Mutta kyllä se tässäkin onnistuu. Ja lettuja vartenhan tarvii aika pientä kalikkaa.
on aika hyvää. Joo, tosiaan kun huomenna aamun on lähdössä, niin sinne tarvii aina tuota kaminan viereen valmiiksi pientä puuta, niin seuraava saa heti tulet, kun tulee. Se voi olla tulee vaikka kuin kylmissään ja yöllä ja kaikkeen. Ei tarvii ekana lähteä puita pilkkoa. Se on niinku tuolla erämaassakin autiotuvilla, niin ihan sama käytäntö. Ja autiotuvilla pitää olla kiehissä tehtynä. Siellä on vaan niin hienoja kiehisiä yleensä vuoleskeltu, että en minä ainakaan vaan raski niitä käyttää. Kun en osaa itse tehdä niin hienoja tilalle. Mutta näin, homma jatkuu. Kaato. Se tässä on mukava, kun tekee tästä videoklippiä, kun täällä ei muuten juttelukaveri. Voi edes kameralle jutella. Näin. Yksi aivan mahtava juttu on täällä erämaassa. Täällä keskellä hiljaisuutta, niin voi ottaa päiväunnet, koska silti tuntuu. Nyt mä tein lettu taikina valmiiksi kohtamalla lähtemään tonne metsään nuotien tekoon letunpaistoon. Ennen sitä mä meinaan vähän ummistaa silmiä hetkeksi. Aivan parasta. Päivän näsä. Vähän siis. On, mä oon todennut, että se on sen 1,5 litraa vettä, kun täällä kuluu per nuppi päivässä. Mä menin sitten ostamaan lähdevettä, mutta en löytänyt mistään. Mut yhdestä marketista löytyi, mikä oli lähimpänä, mutta se oli sen kommento, että lähdevesi. Se ei ole lähdevesi. Niin kaikki tietää, niin lähdevesihan on yhdyssana. Mutta ostin kuitenkin ja kyllä tämä ihan lähdevedeltä maistuu, vaikka se onkin lähdevesi. Joo, se oli päivän näsä. Ja sit mä en oo ikinä tehnyt lettutaikina pulloon. Nyt tein. Tää oli semmonen valmis taikina, mistä puoli pussia laitoin. Harmi, kun ois ollut kahdelle, mutta kun mä oon yksi reissussa, niin sitten laitettiin vaan puolikas. Ja Onniarvi ostaa 3 desiä vettä. Saa nähdä millaista on, ei oo mitään hajua. Ja sit koska tää on kuvaustilanne, mä otin tuplavarmistuksen. Mulla on sekä tuohta että kiehisiä taas. Ois syytä lähteä. Katsotaan, saanko syttymään. Ja tää on muuten sitten, voi vielä sanoa, että jos lähet, kuka vaan lähtee eräilemään, niin terävä ja hyvä puukko on kaiken ajoa. Tää on Marttiinin tämmönen. Oliko puuilosta tai tarjouskorista hommattu, todella hyvä. Että sitten ennen reissua aina se terotetaan vielä. Sillä on mukava vuoleskella. Katsotaan lähteekö. Laitaas tuonne tuohet ja sitten kiehiset siihen päälle. On se kumma, jos se ei saa yhtä nuotioa syttyä. Vielä kun löytyy tulitikku. Tästä tuli mukaan. Joo. Oho, noin. Katsotaas. Jos ei tää syty, niin mä en sit julkaise tätä videoa. Ja sehän aina periaate, että eka tikulla pitää syttyä. Taas kuin meitin käy. Vielä ei voi sanoa mitään, kun se tuohet vaan palaa. Ja sitten niin kuin kaikki tietää, niin edes pienempää tikkuu ja sitten isompaa. Ja nyt kun lettui paistellaan, niin mä en edes mitään isoa klapia tehnyt mukaan. Joo, mä tiedän.
tosi erämies olisi poltellut näitä puiden kuivia risuja, mutta mä nyt ei jaksanut alkaa kikkaa, niin katsotaan, lähtikö tää. Kyllä se nyt vahvasti vaikuttaa siltä, että saatiin nuotio aikaiseksi. Ei tää itse asiassa pässimpää hommaa, vaikka aurinko paistakaan ja tyynikeli. Et näkee, että on tuulinen, pilvinen sääkin. Käy tämmöseen hommaa yhtä lailla. Sokeria. Ja voita. Reissuille mä ostan aina oikeeta kirnuvoita, koska se on mun mielestä ihan voin aatelia. Oon joskus ollut itekin kerran tekemässä kirnuvoita. Että se ei mene ollenkaan silleen kovaksi, niin tommonen normi voi, niin sanottu tykki voi. Tää tehdään eri menetelmällä. On kyllä hyvä. Ja tätä ei muuten säästellä. Mulla oli 2 pakettia, toinen on melkein loppu. Tämä avasin nyt ja huomenna aamulla lähden kotiin. Ei tarvitse säästellä. Näyttää sinne. Joo, ei sitä mä tarvin paistella sitä. Tuliko se mukaan? Vai joudutaanko vuoleskella? Noin. Lettu numero 2. Tämä pullo on kyllä aika pätevä alueella keksitty tässä hommassa. Nyt on joku 405 lettu tulossa, niin voi sanoa, että on niin sen verran hyvin ollut, että lettulauta on tyhjä. Ne on mennyt kuin kuumille kiville. Jos on vaan mahdollista, niin suosittelen kokeilemaan tämmöistäkin urheilulajia. Se tekee jo tää miljöö ja kaikki tää tulenteko ja kaikki, niin maistuu ihan älyttömän hyvältä. Vaikka tääkin on valmista lettujauhetta. Kyllä tässä vaan nauttii tästä kielestä. Ei tarvitse auringon edes paistaa. Siellä se taas tirisee. Noin, nyt on viimeinenkin lettu paistettu. Voin sanoa, että mä aika täystän jälkeen, mutta ei näitä nyt kehtaa kyllä jättääkään. Se on vaan silleen. Ei muuta kuin sokeria pintaa ja ääntä kohde. Ne tulikin yllättävän paljon, vaikka se oli vaan kuumaa. Puolikas pussillinen. Viimis tuli vähän paksumpi. Ei jaksanut enää alkaa tehdä yhtä pientä. Joo, tämmöstä touhuu tänään. Tää on tämmönen vähän läksiä suhla, kun huomenna aamulla lähden kohde etelään taas. Tän jälkeen saunan lämmitykseen ja pikkuhiljaa kamoja pakkailen vielä. Niin. Näin. Mä jatkan syömistä. Reissussa aina tääkin kohta, eli kotiinpaluun hetki. Mä tulin pitkä perjantaina, nyt on maanantaiaamu kello 7. Täytyy kertoa yksi juttu vielä. Näköjään vanha pää jo. Vein sen riistakameran silloin perjantai-iltana heti tuonne Lammerantaan. Ja laitoin siihen hienosti puurunkoon kiinni ja omenoita ja pähkinöitä siihen houkuttimeksi. Ja eilen katsoin, että haha, kettu on käynyt kääntymässä siinä. Piti ottaa riistakamera pois. Avasin luukun, niin huomasi, hops, se on ollut pois päältä. Ajan. Jätin sen sitten vielä viime yöksi. Mutta viime yönä tuli semmoista räntälunta, että se oli ihan
ympäri valkoisena koko riistakamerat. Ei nyt tullut sitten riistakameravideopätkiä näköjään. Mutta muuten niin reissu on ollut aivan upea. Ja lauantaina oli tosi upea, hankikanto oli helppo hiihellä. Mutta nyt sitten on ollut, eilen ollut plussalla ja yöllä on jotain tämmöistä märkää lunta satanut tähän ja hankikanto ei ole kyllä yhtään. Niin on sitten kolme reittivaihtoehtoa. Joko se mistä tulin tänne, juu ei. Se on kaikista huonoin. Tai sitten olisi ollut tuolla harjun päällä menee polku. Mutta sen tietää, kun on umpihanki ja ei ole hankikantoa, niin ei lähde sinnekään. Niin täällä alhaalla suolaidalla on jonkun verran pidempi matka. Mut menee joku vanha moottorikelkkaura. Ja näyttää, että ainakin jonkun verran pitää. Ja ensimmäinen reittiosuus on selvitetty. Eli tuo alamäki on painava pulkan kanssa tuolta mökiltä alas. Ehjänä. Mä oon tietty jonkun verran sitä jo syönyt ja juonut kevyemmäksi tätä pulkkaa siitä tulopäivästä. Laitoin nyt sitten repunkin sinne kyytiin. Jos se alkaa tuntua kovin painavaa, täytyy heittää reppu selkeä. Mut muuten täytyy sanoa, että mulla on niin hieno vaimo, kun soi mulle tämmösen reissun. Mä loma-anomukseen esitin, että jos mä olisin yhden täyden päivän täällä, eli perjantaina illalla täällä, sitten lauantai kokonaan täällä ja sunnuntai, eli eilen aamulla olisin lähtenyt kotiin. Hän sanoi vaan, että sinne asti menen, niin on nyt kaksi. Siis tähän maanantaihin asti saman tien. Ja täytyy sanoa kaikille aviovaimoille, että sallikaa miehille nyt tämmöistä reissua. Se ei ole keneltäkään pois, se on väitä, että se on vaan hyväksi parisuhteelle ja kaikille. Ja kaikille miehille sitten, aviomiehille voisin sanoa samaa hengenvetoa. Sitten kun naiset haluaa johonkin mennä ja näin, niin päästäkää. Olkaa sitten lasten tai koirien hoitajana. Se on aina kaikille eduksi, kun saa tämmöisiä kokemuksia. Katsotaan. Se oli tämmöinen höpötys. Mutta tulomatka kesti autolta mökille 2 tuntia. Katsotaan, kauan nyt kestää paluumatka. Voi olla, että menee yhtä pitkään. Mutta mä pistän autolta jonkun pienen klipin vielä. Nyt mä lähden äheltä. Mä tiedän jo valmiiksi. Saa nähdä, pitääkö vähentää vaatetta matkalla. Mä yritän mennä hiljaa, niin kuin iso isäni opetti. Ei tule hiki. Vaikka tulee. Näin. Jänis. Löytyikin siellä risteessä kelkkaurissa. Mä yleensä valitsin aina sen väärän. Nyt mä valitsin Onniarvosta ja katsoin, että se lähtisi hyvännäköiseen suuntaan. Ja se veikin tänne harjulle ja säästin kyllä monta sataa metriä rämpimistä. Se meni kuuluisa kääntymäkoivu, koska siitä tästä kääntyy tätä polku tänne meidän mökille. Joo, tää oli hyvä löytö. Ja kelkkaura pitääkin yllättävän hyvin. Se olisi nyt tässä pidempi tullut tuolta. Joo, mä jatkan. Täällä metsässä näkyy kaikenlaisia jälkiä, mutta tää on kyllä jotain ihan ihmeellistä. Kattokaa. Yhtäkkiä sattuu näyttäisi 3 päivää vanhoilta jäljiltä. Ja ihan niin kuin siinä olisi ollut suksimies, jolla on painavas tuo sukspulkka mukana. Kuka hullu nyt tuonne ojitetulle suolle menisi? Ai niin, se oli minä. Että tämmöistä. Laskin, että siinä oli 14 ojaa, minkä yli menin silloin tulomatkalle. Muistelen, että mä olen siitä joskus mennyt. Mutta varmaan ollut enemmän lunta ja hankikanto, niin silloin on ollut hyvä mennä. Näillä keleillä ei ollut hyvä reitti vaikka. Tää sitä paitsi on vaikka vähän kiertää, onko valmis kelkkaura. Tässä on hyvä miehe hiihellä. Noin, nyt ollaan autolla. Se oli 4 kilsaa ja tuntia varttia.
keskisyke oli 128, tuli silleen lepposaa. Oli oikein mukava hiihellä ja verrattuna tulomatkaan tietysti se kiero, että vaikka suunnilleen sama aika aamulla heräsi, mutta mä en ole ajanut reilu 700 kilometrin autolla tähän väliin. Nyt ennen kuin lähden, niin kuin näkyy, auto on pakattu ja tässä pientä aamupalaa, kun silloin kun nousin varttiin vaille 5, niin ei oikein vielä maistunut. Ja siinä aamulla, kun kamiinalla vielä keittelin pannukahvit, niin tässä tämmönen pieni hetki ennen kuin lähden aille kohden etelää. Eiköhän tänne taas tulla uudestaan. Oli oikein mukava. Tuolta jostain mä tulin. Näihin tunnelmiin. Kiitos teille, jotka olette jaksanut katsoa tätä. Ja toivottavasti tämä on tuonut mukavia fiiliksiä ja ehkä tuommoista retkeilyinnostusta muillekin. Tää on kivaa. Tästä ei voi kuin tykätä.